Ja oikein paljon tervetuloa Arvon pelikansa pelailujen pariin. Se on Merkur linjoilla ja pelaillaan pitkästä aikaa Beyond Two Souls. Ja mä viimeksi lupailin, että päästäis kohtalaisen hyvään tahtien tykittämään, mutta sitten tosiaan saapui tuota Walking Deadin season 2, episode 2 sekä sitten The Last of Usin Left Behind DLC, niin hoidettiin ne siitä pikaseen pois alta, ja nyt ollaan takaisin täällä sitten Beyondin maailmassa, ja me jätin viimeksi tehtävänimiseen chapteriin. Ja Jody ja Aiden kuljetettiin tällaiselle rannalle, ja nyt homma olisi lähteä tsekkaan, että onko täällä vihollisia ympärillä, missä päin. Eli jonkunnäköinen top secret CIA mission. Siellä onkin pari tyyppiä. Joista toiseen mä saan punaisen, toiseen sinisen kontrollin. Ehkä yleensä punainen on aika lethal, niin sanotustikin. Näkyykö täällä muuta? Muuta ei täällä näkyä. Joten mä voidaan varmasti edetä. Missä päin täällä mennään? Mä pääsin tonne piiloon. Siellä ei näy ketään nyt just ainakaan. Sä nyt meet sinne. Sä itseasiassa tuu tänne. Tynnyreihin mä voin hyökätä. Kill them barrels. Go. Nice one, Jody. Minne se meni se mies? Where's the man? Minne se meni? Se on siinä. Voinko tehdä sulle jotain? Voinko hyökätä sun kimppuun täältä? Go! Oh! Bitch! Ah! Oh! You're going down. You're going down. Top secret non-lethal mission by Jody. Nyt mä oon vähän riskaablis paikkaa. Heidän lähtee tsekkaamaan, mikä meillä on buugi. Niitä voi interact. En usko, tarviiko mun interact. Niin se meni se punainen kaveri. Hello! You're up here. I'm gonna get you, niin sanotustikin. Voisko varmaan mennä tänne? Tididi. Ei tosta päästä. Tididi. Ho! Ja eikö se nyt ollut ihan tossa huudilla? Se on siinä. Onko meillä toista täällä? Ei meillä ei taida olla. Mä joudun tekemään sulle juttuja. Mä en tiedä mitä mä teen, mutta He did. Se siitä non-lethal. He did. Mut mä luotan siihen, että ne on pahoja ihmisiä. Joten voisin kyllä voinut ehkä sen tyrmätäkin tästä. Pikkasen ehkä harmittaa. Mä yritän mahdollisimman silleen niinku smoothisti olla tappamatta ihmisiä. Mä kurkkaan nurkan taakse. Tididi. Ei oo ketään. Miten me lähdetään? Me lähdetään. Wow. Fuck. Missä me ollaan? Mä kyllä painoin kolmio kun hullu. Kun hiivattu. Eli riivattu. Nyt on kamera. Saanko mä sut? Hop! Shhh! Täällä ei seinä räjähtä. Kukaan ei huomannut mitään. Last time we pinpointed him was at the Zanaki Hotel, which is right here. See if you find anything. Okei. Mä nyt on vähän vaihtoehtoinen reitti. Ilmeisesti vaan kuulko, että ne tippuu. Eli mikä meillä on tilanne tässä nyt? Siellä on ainakin... hirtetty mies. Aika näästi. Sielläpäin ei näyttäisi olevan ketään. Se puhuu jostain hotellista.
siellä taitaa olla pari tyyppiä ainakin. Siellä on joku tyyppi. Okei, nyt rupeaa menee liian pitkälle. Sori. Miten olisi tää? Miten olisi tämä? Tää muskon taitaa olla pikkasen ehkä turvallisempi reitti. Ehkä mutta tuota oikein. Mennään. Nyt mä oon tarpeeksi pitkällä. Katolla ketään. Oi, nyt mä oon talossa sen. I'm inside the house! Okei. Okay. Eli sinne. Sitten mä otan reittiä, muistin. Wow. Eikö ne siihen? Olisiko ne taisi mennä ehkä ohi? Mä ainakin toivon. Mä hipsin tänne. Hyvä Jody, nice and easy. Siihen, hop! Hop, siihen, hop! Ei siitä. Mä en pääse sinne, okei, eli mä mennään vissiin täällä. Okei, okay, nyt ois mennä. Siinä on autoromu. Mua kiinnostaa tää puoli, mitä täällä on. Haha! Siellä on jotain. Mä menen aluks tohon. Joo, se menee tonne. Nice one. Siellä on joku tyyppi istumassa. Ja siellä on populaa. Näätkö te mut, jos mä menen tonne? Te mitään näette. Miksi sä katsoit taakse tolle, että tuleeko sieltä joku tyyppi? You ain't seen shit! Go! Huo! Sit lähtee. Metal Gear. Nice and easy. Hello, Jody. That's it. Oh God. You ain't seen shit. Oh, booyah. He down. Oliko siinä joku tyyppi? Ei, se oli vaan jotain ihan jotain muuta. Ja. Mä pääsin tonne, mutta mä en usko, mä haluan mennä tonne. Mä voisin ehkä hypätä tosta yli. Tollain niinku, op! Tyylikkäästi ja mennä katsoa, mitä täällä on. Or barrel. Pääsinkö sinne? En. Mennä sinne. Mä en tiedä yhtään, kun tässä paikka, minne pitää mennä. Okei, se ei ole se paikka, minne pitää mennä. Sorry, my bad. I'm a little lost in here. Okay. There's some soldiers. Voin tehdä teille jotain. Mä voin tehdä teille jotain. Jätätte sen kyllä rauhaan nyt. Oh! Sit. Oh! Kylmää kuin mikä, mutta pelastettiin se mies. Ja luojan kiitos, kukaan ei kuulu. Kalashnikovin kalaisu. Oli niin minimaalinen. Arabian yössä. Ehkä mennään sinne. Okei, miksi katsot sinne? Mä katsotaan. Ei siellä mitään. Shhh. Joo, Jody. What's the plan? Juoks sinne. Go. Oo, tiukka slide. Asfaltti ihottumaan, mut se ei saa häiritä, koska meillä on tehtävä menossa. Näkö mä tästä niinku yli? Mä näen. Siellä ei oo ketään. Okei.
Älä mene sinne, mene sinne. Go there. Mennään sitten. Okei, on pari tyyppiä. Okei, that's it. Voinko mennä niinku etuovesta sisään? Lähdepä kattelemaan, mitä täällä näkyy. Siellä on yksi punainen mies. Voinko mä tappaa sen? Mä just sanoin, että mä niinku yritän olla tappamatta ketään, mutta mä nyt on tappanut jo 3 tyyppiä. Joten... ei mä nyllä sinne. God damn it. Mut tosta mä menen sisään kuitenkin. Kurkkaanko täällä ketään? Ei oo, ei. Sitten mä mennään. Sinä siinä, ei mies. I can't breathe! Lepää siinä hetki. Se näyttää siltä, että se on vaan nukahtanut. Ei mitään hätää. Tsekataan itse asiassa yläkerta. Onko yläkerras mitään? Mihin mä jäin jumiin? I'm stuck. Nyt Aiden. Hei! Täällä ei oo ketään. Täällä on muutama tollanen pallukka. Onko noin ilmeisesti niitä muistijuttuja? They're gone. Okei. Okay. Pitäisikö mennä vähän niinku tsekkaan noo sitten, että mitä? Siinä on jotain. Ei mä en voi noin muuttaa näin. Se on verinen paita. Ei. Luulet, että mä olin jo siinä. Okei. Okay. Kas näin. Kerki ottaa kahvia tässä. Okei. Okay. A ruined cathedral. They're near a ruined cathedral. There's one not far from here. Okei. Okay. Eli se on meidän kohde. Nyt sitten. Mitä tuo on? Vähän nostan. Noin. علينا أن نصل إلى المعسكر الرئيسي للحصول على التأسيسات. Tuo oli se meidän kohde. Eiks vain? Ja oliko täällä vielä jotain? Tässähän on vaikka mitä. Joku ilmeisesti nukku tässä. Koska mulla on kans psychic skillsse. Nyt. Okei, siinä ei nukkunut kukaan. Se ei ole antanut mitään, mutta onko täällä sitten vielä jotain? Jotain ihmeellistä. Saisi ton kameran vielä käännettyä silleen, että niin kun mä näkisin itse jotain, niin se olisi ihan jees. Mut ei! No can do, mut kai me vissiin lähetään sitten. Miksi Jody hiivit noin? Eli se on tonne päin. Sinne, aivan. Okei, siellä on mies! Huo! Mä menen vetää sitä lättyyn.
Se ei ikinä tiedä, mihinkä se iski. Teinikäinen tyttö tuli Anton Ragensin. Niitä on tossa muutama. Niitä on aika monta. Voinko mä ottaa sut pois? Teitä on 4, 5 kaiken kaikkiaan, koska 2 oli nuotiolla, eikä ollutkin. Joo, 2 on nuotiolla ja 2 istuu tossa ja sä oot siinä. Mä otan sut pois. Sille shh, sille shh. Eikä niin Jody, sille shh. Okei, okay, go. Vai? Okei, okay, mä en saa teille tehtyä mitään. Come on, get you ass over. Oh. You ain't seen shit. Your friend is dead. Sitten me sinne. Hyvä, hyvä. Nice and easy. Se on siinä määrin hyvä, että nuo on niinku markkinoiden ehkä kuuroimmat ja sokeimmat sotilaat, koska me oltais muuten aika kusessa. Sitten me juostaan täällä peltikatolla sille klang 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 klang. What was that noise? Sut mä nappaan pois. Sleeper hold! Finish him. Mä haluun kuvitella, että se tukehdutti sen. Ei vetänyt niskoja poikki, koska mä en... Ja se tapahtuu. Okei, se oli vaan 2 sotilasta, okei. Okay. Me päästään tästä enemmän. Fuck. Olisinko mä voinut estää ton? En, koska ne on kaikki. Ja miksi mulla taas rätisee mun kuuloke, mikä ei oo kiinni missään? Tää on kyllä mysteeri. Ne on kaikki sinisiä, eli mä en todennäköisesti ois voinut estää tota mitenkään. Perse vietä. Mut. Kai mennä tänne. Ah, siinä oli mies! Mies, älä juokse sinne. Damn girl, that was close. Minne sä meet? Tuntuu, että liikutat ite ittees. Sä nukahat. Hop! Kyllä se vissiin vetää tän niska poikki. Which is sad. Minkäs teet? Mäkö mä ton? Mulla ei ole mitään haju menkämässä niinku oikeaan suuntaan, mä vaan niinku koitan rynniä. Tiukka slaidi. Siellä on mies. Jody, this is for you. Ei, Aiden. Ei ookaan. Mut! Älä vielä. Kato, onko siellä nurkalla ketään? Ei. Siellä ei oo ketään. Joten... Oho! What was that noise? Sitten se lähtee miettimään, että mitä siellä tapahtuu. Siinä vaiheessa mä lähden liikkeelle. Oh, sleeper hold! He dead. Tää on kyllä melkoinen killing machine. Tää nuori flikka. Oh shit. Siinä on tyyppi. Siis mä nyt oon täällä. Toisella puolella. Minun pitää itse asiassa mennä. Ehkä mun ei pidä mennä tänne. Koska mä just kiersin tänne. Ehkä mä menen tänne. Onks mä sen turvallisen? What he said? عندما كنت طاردكم يا رفاق رأيت كيف حاولتم تقويض وزعزعة هذا التمرد. هل تعتقد أنها مجرد نكتة؟ Okei, te jätätte rauhaan kyllä. Nämä ihmiset. Saatana vietä. Yo bro, are you okay? I'm dying. Nyt se mietti, mitä täällä tapahtuu. Tiputti asensa ja lähti. Sellaisia me ollaan. Me ehkä pelastettiin nuo. Mä en tiedä mitä siinä olisi käynyt, mutta se näytti vähän huonolta. Ja mä haluun... Hei, ihminen. Hello. Can we talk?
I guess not. Pääsemme tikapuita. En pääse sinne. Elikkä mennään minne. Ennenkö me tänne pääsit? Okei. Siellä on taas jonkunnäköinen... Ette ammu niitä! Voi jumalauta! Payback is a bitch! Mä en kerennyt pelastaa näitä ihmisiä. Voi... Vitalis. They're dead. Tässä on pikkasen kyllä nyt harmittaa. Okay, mitä meillä on täällä? Mitä meillä on täällä odottamassa? Se on sotilas. Kerkeen juosta tonne tässä väliin. Oh, se oli toinen. Ne ampuu jotain. Mitä tää ammut? Kurkata tästä. Haluanko mennä tonne? Pääsinkö mä täältä? Täältä tota noin... flänkkäämään. Jotenkaan tämä kamerakulma nyt ei halua olla yhteistyössä mun kanssa. Se voi ehkä myös... Joo, mä en pääse tonne. Ehkä se myös viittaa siitä, että this is not the correct way. Joten... Te ootte nyt selkä muhun, joten mä pusken tonne. The cathedral. From where did I see it in my vision? They came here. Okei. Ja sit me katsotaan mitä täältä löytyy. Siitä löytyy heti jotain. Hirveästi flyereita, mä otan kahvia. Lentolippusia. Vote this man. He's awesome. Noin lukis mun presidenttikampanjassa. Laisa min hakkilti wal ajnabiyya an tukarri bi sha'ni mustaqbalina. Walakin dalika min hakki sha'bi biladina. Siis mä tiedän, että tuo näyttelijä on ihan niinku hyvältä tyypiltä jopa silleen, mutta se ei taida olla. Mut se ei näytä yhtään sellaista diktaattorilta niinku. Mä tapan kaikki siviilit nyt. Se on vähän sen sympaattisen näköinen kaveri. Nyt saadaan huurut päähän, kiitos. Eli täällä oli tulitaistelu. Siinä oli muuten joku. Se oli kartta. Covered in blood. Okei. Okay. Tuo on niin seuraava. Seuraava määränpää. Täällä siinä on dead man. Someone almost did the job for me. Eli täällä on jonkun sortin vastarintaliike myös ehkä sit näitä. Vastarintaliikeläisiä vastaan. Rebel section! Okei, sä et halua mennä... ...pois täältä. Onko täällä vielä jotain sitten? Okei. Ei täällä vissiin oo. Haluatko mennä?
No kyllä se nyt, okei. Mulla vaan ilmeisesti kontrolli jotenkin jäi silleen niinku... silleen puolitiehen. Nyt me lähdetään varmasti sit niinku... tähän ruumiiseen. Tänne. Go, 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 go. Looks clear. So far. Mä en pääse näihin seiniin kiinni. Joten mä juoksen täällä keskellä. Kukaan ei näe mua. Myöksen siksakki. I can dodge bullets. What? Hello? Onko tää Jody? Ei. Jotain sattuu ehkä. Sinne. Ho! Damn! Lapsisotilas. Aina yhtä hienoja. I just wanna help you. I want to come towards you. Don't shoot me, okay? Lapsisotilaat on kyllä perseestä, siitä ei pääse mihinkään. Kid needs help. I gotta do something. Tsekataanpa. Eli me voidaan vissiin cure. Jaa, mutta varmasti kattoo aika niinku. He's lost a lot of blood. He's gonna die if I don't help them. Let's do this. Se oli näin, okei. Okay. Hei! Siihen. Keep it there. Missä tää toinen pallo on? Okei, okay, se on siellä. No niin. Nyt on. Da-da-da-da. Rosli, lämä uuda hizbil alam. لم أعد أحس بالألم. ساحرة، أنت ساحرة. كيف يمكنك فعل ذلك؟ هرتني بوي. I don't understand a word you're saying. سالم، سالم. Your name is Salim. سالم. Jody. I'm Jody. Jody? Yeah, Jody. Yay. Jody. Jody. Oh shit. Looks like we have some new friends. Damn. Okay. Loppuu tuo tollanen präiskiminen. Ah, I got myself a pistol. Catch your ass over here. Oh! Bitch, you're dead. Okay, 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 okay. Mä hoidan. Iso HK on siellä. Mistä täällä on väkeä? Siellä on jotain. Pöyjää! Mitäs siihen sanot? Siellä on joku. You're dead. Kas noin. Sitten meidän pitäisi ottaa iso KK veks. Mut me ei taideta... Eipä. Okei. Juoksi sinne. Go! Dodge bullets! Missä se on? Se on siellä. Kyllä mun tästä pitäisi yltää jo, koska mä oon niin paljon lähempänä kuin viimeksi. Kyllä. Sorry homie, sä taidat saada omasta luodista. Se on kovin ikävää, mutta sellaista se on. Pupilit kääntyy, niin kääntyy piippukin. Oo! Ja näin. Se oli päähän laukaus. Ei mitään muuta. We gotta get out of here before Mar show up. Oi saatana! Okei. Hop! Ei! Ah, oh, fuck! Oh!
Eikö nyt meni väärin, Mä yritin väistää vaikka se teki counterin. Op! Top! Nyt! Top! Jos sanava! Pop! Polvi paskas ja... Oh! Sinne uppos! Mä taisin saada vekin naamaa, mutta mä oon kunnossa. Elan sibi khayen, hän on sibi. Okay. Brutaali arpi. It's okay. Damn, girl. We make a damn good team, don't we, Salim? Salim on cool guy. The sun is rising. It's gonna make it tough to not be seen now. The tower. The tower's over there. That's where I need to go. Okay. What have I got to lose?